Terve, se olisi Eepituuri nyt täällä taas ja nyt tuli sitten video ja videon aihe on se, että mä kerron tässä, että minkälainen on meidän joulu, että mitä kaikkea meidän jouluun kuuluu ja silleen, ja tänään tulee vielä varmasti toinenkin video ja eilehän tuli toi video ja sehän oli toi kysymyksiin vastailu, mutta on se taas tää video. Eli videon aiheena oli, että mä kerron meidän joulusta vähän, koska jouluaiheisia videoitahan tänäänkin aaton aattona tulee. Niin, eli nyt aina 23. päivä nyt tuodaan kuusi sisälle ja kuusi koristellaan. Me saadaan kuusi yleensä kyllä jo 22. päivä tai joskus jopa 23. päivä, mutta se tulee sitten siinä vähän ilmalla. Ja meillä on meidän mummu tekee meille laatikkoja, porkkana, peruna ja lanttulaatikot ja sitten meidän toinen mummu tekee meille rosollit ja sellaiset, että meidän vaari tuo vähän kalaa ja me tuodaan vähän kalaa ja sitten meidän vaari ja mummu tuo aikuisten juomat ja me ostetaan sitten meille lapsille juomat. Ja yleensä me aloitetaan syöminen jouluaatto joskus kolmen aikaan yleensä ja vieraat tulee siinä yhden kahden aikoihin. Siinä me käydään yleensä saunassa ja silleen vähän puhutaan ja laitetaan noita ruokia vielä valmiiksi. Ja meillä on niinku kolme ruokavaihetta, eli alkuruoka, pääruoka ja jälkiruoka. Eli alkuruoalla meillä on niinku lihapullia, perunaa, sitten mätiä ja kaikkia niinku muitakin, oliiveja ja kaikenlaista sellaista pientä ruokaa. Sitten meillä on se pääruoka, eli pääruoalla me sitten syödään kaikkia laatikoita, kinkkua, kalaa, rosollia, siihen tulee ne kaikki jouluruuat, joululimput ja nää. Ja kyllä siinäkin on sitä mätiä, kalamätiä. Ja niin, eli ja sitten ne oli pääruuassa. Ja sittenhän meillä on tietenkin vielä se jälkkäri, eli jälkiruuassa meillä sitten on yleensä, tai no ei ole yleensä, mutta no, kakkua tulee äitin siskon mies tekee meille yleensä jotain kakkua, niin meillä on sitä sitten ja sitten on konvehteja ainakin. Ja joulupukki meille tulee aina yleensä joskus kuuden aikaa, mutta tänä vuonna se ei tuu meille enää, että se jättää lahjat ovelle. Ja sitten me avataan lahjat siinä joskus seitsemän aikoihin, tai nyt melkein siinä, kun se joulupukki on lähtenyt. Ja sitten vieraat lähtee, mummut ja vaari lähtee kotiin joskus 8-9 maissa. Ja sitten meille jää se äidin sisko ja sen mies on jäänyt meille. Jää meille tänäkin vuonna yöksi. Ja mä menen nukkuun joskus 12. On yksi, jotain sellaista. Sitten niin, ei meillä silleen. Ja sitten, niin, unohdin sanoa aamusta, niin ai ei meillä aamulla niinku silleen ole mitään. Meillä on vaan vähän tavallista erikoisempi aamupala. Että meillä on vähän mä en osaa taaskaan puhua. Niin meillä on siis vähän enemmän kaikkea syötävää aamupalalla. Ja sitten me katsotaan tietenkin telkkarista joulupukin kuumalinja. Se on jotenkin siinä rutiinissa sellainen, että me katsotaan aina sitä. Mutta toivottavasti teidän mielestänne tämä meidän jouluvideo oli mielenkiinnostava. Ja nyt saatte tietää, että minkälaisia juttuja meidän jouluun kuuluu. Ja tänäänhän tulee tietenkin vielä toinenkin vlogi. Ja mä en ole nyt varma, että mistä aiheesta se tulee, mutta jos tarkalleen osaa sanoa, niin ehkä siellä seitsemän aikoihin saattaa tulla. Mä alan ehkä siellä kuvaa, mä en nyt tässä jaksa, että on siihen sitten vielä aikaa. Mutta kiitos tästä, että sain taas vähän olla, tehdä tällaisen pienen hetken teidän kanssanne. Ja niin, huomisesta sen verran, että My Day tulee. Se on ihan varmaa. Yksi My Day. Ja sitten tulee
taitaa tulla, ei tuu ehkä kahta videoa lisää, mutta yksi video tulee sen maiden jälkeen sitten vähän myöhemmin, mutta joulupäivänä ja sillä viikolla mä en tee oikeastaan mitään videota. Mutta sitten uuden vuoden aattona tulee kaksi videoa ehkä, haastevideo ja sitten joku toinen. Mutta mun puolesta moikka, ettei tästä videosta tule liian pitkä, mutta mun puolesta moikka.